Ollaan President's Cupissa nyt toinen päivä käynnissä. Best balleja pelataan 6 kappaletta. Melbourneissa on tällä hetkellä ihan tajuttoman kuuma ja samoin on myös tunnelma täällä paikan päällä. Noin 20 000 ihmistä pakkautunut tälle alueelle katsomaan 6 ryhmää. Joudutaan vähän under the radar tutkan alla vetämään meidän kuvauksia kentällä, mutta ihan hyvää kamaa täältä on tulossa. Ja me ollaan nyt tullut tänne 15 greenin taakse katsomaan. Ensimmäiset ryhmät alkaa pikkuhiljaa saapumaan tänne. Nyt on oikein hyvä spotti ja tää alkaa olla niitä hetkiä, missä oikeasti ottelut kääntyy sitten suuntaan tai toiseen lopullisesti. Jotkut saattaa jopa loppua tähän tai ennenkin. Mutta kaikki puoli aivan mahtava urheilutapahtuma ja meitä ei yhtään haittaisi, vaikka täällä olisi puolet vähemmän ihmisiä, niin näkisikin jotain. Mutta viimeisen päälle on hommat vedetty ja tästä tulee ihan sairaan eeppinen ottelusarja. Chase, can I get 30 seconds? Yeah. Great win today over Tiger Woods. How did that feel? It actually felt really nice. You know, Bads played great today. He did a wonderful job out there on a tough golf course. I contributed here and there, but it's pretty much Bads today. You know, he played wonderful golf, and we're moving on to the next round, and we're looking forward to playing against Jim and Phil tomorrow. Okay, what's going to happen at the team room tonight? I think just get some dinner and just relax. You know, it has been a long week already. We have 36 holes tomorrow. What we need to do is just relax and just try and rest up for tonight. Okay, so. What do you think about the fanatics, the fans behind the 18 green? They're great. We need them out there. They've done wonders today. It was a little quiet on the first day, but today was great, and we need them to get a little bit more loud. So. Okay, thanks a lot. Toinen päivä President's Cup on nyt käyty. Tilanne säilyi muuttumattomana. Toisen päivän pelit meni tilanteeseen 7-5, toisen päivän jälkeen tokan päivän ottelut 3-3. Nähtiin erittäin tiukkoja ja loistavia matcheja. Jason Day ja Aaron Bradley voitti viimeisellä reijällä Tiger Woodsia ja Dustin Johnsonia. Tiger meinasi tein ihmeitä laittamaan chipin sisään. Kaiken kaikkiaan suurta urheilujuhlaa. Me oltiin eka kertaa tänään tuolla kentällä, niin kyllä siellä saa oikeasti kyynärpäätä käyttää, jos sä haluat sinne aidan viereen. Kaikki tuntui olevan aika positiivisia. Kappels uskoo omaan joukkueeseen ja Norman omaan joukkueensa. Huomisen parit julkistettiin. Niitä nyt ei aleta käymään tässä läpi, jotta video ei mene ihan liian pitkäksi. Meillä on Phil Mickelsonin nimmari, Bill Haasin nimmari, Jason Dayn nimmari. Saatiin pienet kommentit Jason Daylta ja Frank Nobilolta tuli vähän pidempi haastelu, eli Golf Channelin selostaja. Joten siellä on ihan fiksu vertailu muun muassa Ryder Cupista ja President's Cupista tulossa. Muista katsoa sekin video. Nyt alkaa salamat välkkymään ja vettä tulemaan, joten eikö lopeta tähän paikkaan. Moi moi Suomi ja katsokaa viikonloppuna samat raportit entistä parempana.